Hyvää huomenta sulle ja terveiset täältä Arken seurakunnasta ja Jeesus parantaa ja eheyttää Raamattu koulusta. Mun nimi on Petra ja tänään luetaan täältä edelleenkin toisesta korinttolaiskirjeestä. Nyt ollaan muutamana päivänä oltu täällä toisen korinttolaiskirjeen äärellä ja luen täältä 4. luvun jakeesta 6. Jumala, joka sanoi, loistakoon valo pimeydestä, valaisi sydämemme niin, että Jumalan kirkkauden tunteminen, sen kirkkauden, joka loistaa Kristuksen kasvoilta, levittäisi valoaan. Ja ajattele, että Jumala on kaiken valon lähde. Jeesus on kaiken valon lähde. Ja niin kuin joskus joku on sanonut sitä, että valo voittaa aina pimeän, että jos huoneessa on yksikin kynttilä pimeässä huoneessa, niin se ei enää ole pimeä, vaan se valo niin kuin tunkeutuu minne se ikinä pystyykään. Ja että se yksi pieni tuikku voi niin kuin tuoda valoa myös siihen pimeään huoneeseen. Se ei ole täysin valaistu, mutta siellä on kuitenkin valoa ja siellä voi nähdä. Ja Jumala on tämä ihmeellinen valon lähde. Ja että hän on valaissut meidän sydämemme, että vaikka meistä voi tuntua, että meidän sydän on ollut niin kuin ihan musta tai ihan synkkä tai jos susta just tällä hetkellä tuntuu, että sun sydän on täysin pimennossa ja sä et ehkä pysty oikein itsekään näkemään omaa elämääsi tai suuntaa tai niin kuin, sä oot ehkä pettynyt ittees ja toivottoman ja niin kuin, jotenkin turvattoman oloinen tai silleen, että sun on vaikea olla. Ja sä, niin kun sä katsot omalta sydäntä, susta ehkä tuntuu, että sä näet vaan synkkyyttä ja pimeyttä. Ja että siellä ei ole mitään valoa. Mutta Jumala, joka sanoi, kun hän loi tämän maailman ja kaikki oli täysin pimeää, silloin hän sanoi, että loistakoon valo pimeydessä, tulkoon valkeus, hän sanoi. Ja valkeus tuli, niin samalla tavalla hän haluaa sytyttää sen oman valonsa sun sydämeen. Niin, että olipa sun elämässä minkälainen pimeyden aika tahansa, niin sä voit tietää, että sun sydämessä on sellainen valo, jota kukaan ei voi sammuttaa. Sun sydämessä on se valo, joka voittaa kaiken pimeän. Ja sitten tämä jatkuu vielä näin, että Jumalan kirkkauden tunteminen, sen kirkkauden, joka loistaa Kristuksen kasvoilta, levittäisi valoaan. Jeesuksen kautta me voidaan oppia tuntemaan meidän taivaallinen Isä, meidän Luoja, meidän Jumala, hän, josta me kaikki ollaan lähtöisin. Jeesus on tehnyt meille mahdolliseksi tulla kotiin, sen pois pimeydestä, sinne rakkaan pojan valtakuntaa, eli taivaallisen Isän luokse. Hän on se meidän valo, joka loistaa pimeässä meille, joka saa meidät loistamaan, että sä saat olla valo siellä, missä sä oot. Mä haluan rohkaista sua nyt, että kun sulla on Jeesus sydämessä, kun sä oot avannut sydämessä Jeesukselle, ja sä oot ottanut hänet vastaan elämässä Herrana, ja sä voit tehdä sen just nyt, se ei ole vaikeeta. Sä voit vaan kutsua hänet tulemaan pelastajana ja Herrana elämääsi. Ottaa vastaan sen rakkauden lahjan taivaalliselta Isältä. Kun sä oot tehnyt sen, niin sulla on se valo sisimmässä. Että vaikka se voisi tuntua, että se on ihan pienen pieni valo, niin se on kuitenkin suuri valkeus. Se on niin kuin voimallisempi kuin mikään pimeys, mikä on saattanut pitää sua jotenkin ansassa tai siellä niin kuin ahdistuksen kourissa. Jumalan kirkkaus on suurempi kuin mikään mahti tässä maailmassa. Se on sun sydämessä. Se on tullut valaisemaan sun sydämessä. Eli älä anna niin kuin minkään hämärän tai pimeän säikäyttää ittees, vaan tänäkin päivänä muista, että Jumalan kirkkaus, Jumalan valo on tullut valaisemaan sun sydämen. Ja se loistaa sinusta. Sä et ehkä aina itse tiedä sitä, mutta se loistaa sinusta, kun sä kohtaat ihmisiä, kun sä oot tekemisissä ihmisten kanssa. Niin Jumalan kirkkaus loistaa sinusta tavalla tai toisella. Ja sitä ei voi estää, sitä ei voi pysäyttää. Sä oot hänen omaansa ja hän on tullut asumaan sun sydämeen. Ja hän haluaa valaista sekä sun elämän että niiden elämän, joita sä kohtaat, jotka on sun ympärillä. Mä kiitän Jeesus siitä, että sä oot tullut valoksi tähän maailmaan, tähän pimeäseen maailmaan.
Ja kiitos, että missä tahansa sä, Herra, saat niinku tilaa, missä sut toivotetaan tervetulleeksi, niin sinne sä, Herra, sytytät valoon. Ja kiitos, että sä oot tehnyt meidät olemaan sun valoja ja niinku valaisemaan sillä sun kirkkaudella meidän ympäristöä. Herra, auta meitä just tänä päivänä olemaan sun valona sillä tavalla, kun sä haluat, niissä kohtaamisissa, mitä meille tulee. Kiitos, että meidän ei tarvii niinku suhtautua siihen jonkinlaisena suorituksena tai niin kuin yrittää saada sitä aikaa, vaan me voidaan luottaa ja levätä siinä, että sinä oot meidän sydämessä ja sinun rakkaus ja sinun hyvyys meidän kautta saa kohdata ihmisiä. Kiitos, se on niin suurta armoa saada elää sun kanssa ja että sä haluat tuoda sun kirkkautesi meihin ja meidän keskelle ja tähän maailmaan meidän kautta. Se Jeesuksen nimessä. Nyt mä haluan toivottaa sulle oikein ihanaa päivän jatkoa ja sä oot tervetullut ottaa meihin yhteyttä osoitteeseen info@arken.org, jos sä haluat lähettää meille rukousaiheen rukoiltavaksi tai haluat muuten ottaa meihin yhteyttä. Voit kirjoittaa siihen osoitteeseen suomeksi. Ja nyt tosiaankin ihanaa päivänjatkoa sulle ja muista, että just sinä oot taivaan isälle ihan korvaamattoman rakas.